hat-trick time. Mihin täällä kun puhuu? Mutta tuleeko tunketettu toi apparin puolelle kokonaan auki? Juu, nyt tulee ihan härski. Kuvataanko mieluummin tällä? Juu. Otossa, laitan nyt pois päältä, ettei tuu tämmöstä ylimääräistä lörinää. No, mä leikkaan ne pois. Noin. Vittu, mä ensin lyötä päin. Hertrick time! Auki vai? Auki vai? Mä otan tähän. Tuttu mankka. Vanha paska. Onks mulla muka uudempi? Ei mihinkään. Hirvee kärry! Miksi nää tuoksu herilaiset? Se on jenkkipassu. Niin. Se haisee vähän McDonald's sieltä. Mä pitää pään tonne, pidemmälle. Tai kotelodemot. Haluutko mennä sisään? Hyi saatana. Mä voin mennä koteloon saman tien. Harja mukana. Oh.